Kiitos. Morjes. Jää tulee jotakin. Onko nää paketteja vai yksi? Pakettina on. Joo. Hyvän tästä, että tässä ei irralla. Mikä on halvin semmonen? No tieltä löytyy nuo rasiat. Rasiatavarana ja tuutit on sitten tuolta. Mä otan tommosen dumle. Joo, ehkä 590. No pitonen, sitten kiire. Joo, anna vaan. Milloin tää käy tässä? 2 viikon välein on sitten syyskuussa. Joo. Sitten harvennoit. Niin. Joo, okei. Okay. Jees, kiitos.